Moi, nyt mä kuvaan videon, kun mä näytän mun Stumbleguys-tyypit. Tää on pitkästä aikaa Stumbleguys-video. Viime Stumbleguys-video oli 7 kuukautta sitten. Silloin mä siis sen Stumble-passi. Mä oon nykyään toinen käyttäjä. Nyt mä pelaan pitkästä aikaa tällä. Tai mä pelaan, mutta mä näytän noin mun skinit. Aikaa sellainen tällainen pitkä video, jos ei shortseja lasketa. Niin. Sitä 7 kuukautta viimeisellisestä videosta. Nyt mä taas alan julkaisee videoita. Taas lakat. Tää puhelin mä kuvaan ja pelaan näitä. Stumble ja muut, niin aika huono, mutta mulla on parempi oma puhelin. Päästä ja Stumble. Kestää ikuisuus. Mä en pääse ikinä näyttää nyt mun skinai. Sitten viime videosta, missä mä esittelin skinit, ja mä oon sen jälkeen saanut aika paljon lisää noita skinejä. Nyt on aika laittaa tätä nopeammin. Mä pääsen kohta varmaan sisälle Stumbleen. 6%, 4, 3, 2, 1. Noniin. Jes, mä pääsen Stumbleen. Tosiaan mulla on ainakin tää boltti kans tässä. Ehkä aina kun mä sain sen spinnistä, niin nyt mä näytän nopea tässä mun skinit. Tässä on näitä komboneja aika paljon. On komboneja. Rareja. Epikkejä. Legendaarisia. Mä oon pelannut tätä tosiaan Stumblea 2 vuotta siinä ja sitä skinit on tullut. Te myyttisiä aika paljon. Spessuja. Mulla on aika paljon spessuikin. Mä saan vaikka myyttisiä, mutta Boltti on mun lempiskini. Mun kaveri sai sen tosta lakiviilistä mulle. Mä näytän, että mun spessu-emmatet, mutta on nykyään nää abilityössä. Banaani. Tai tää nyt tapahtuu. Halibanaani. Niin tää sitten näkymättömyys. Sitten tai lammipallo. Tai shieldi. Tai tää kiväheitto tai sitten joku tää dorkki. Slide. Tommonen pallo. Tätä ei oo. Eikä tätä. Niin tosiaan, heppa.